solmaamaan mun päälle, joten väritosti saattaa olla vähän ei kovin aidon näköinen, mutta silti ehkä tämä jotenkin toimii. Vireessä kyllä ihan, mutta seuraavaan videoon teen ihan mahdollisimman hyvälaatuisen, varsinkin äänen kohdalla. Tämä keittiö on pikkusen ehkä kaikuisa, joten se on vähän pikkusen kylmän kolkkosaudi ehkä täällä. Kokeile eri akustisia tiloja. Ennen kuin tein seuraavaan videon tästä ukulelista.